Samsungin Q-Symfoni-ominaisuuden avulla yhdistät Q-Symfoni-yhteensopivan television äänentoiston yhdeksi kokonaisuudeksi yhteensopivan Samsung Soundbarin kanssa. Voit nauttia entistä vaikuttavammasta äänestä, joka hyödyntää laitteiden kaikkia kaiuttimia täydessä synergiassa. Tällä saavutetaan selkeämpi ja voimakkaampi ääni sekä äänikuvan nostaminen sinne, missä toiminta tapahtuu ruudulla. NeoCooler-televisioissa, joissa kaiuttimia on sijoitettu myös näytön sivuille sekä yläreunaan, Q-Symfoni-ominaisuuden avulla pystytään luomaan vieläkin kolmiulotteisempi ääni. Q-Symfoni toimii käytettäessä HDMI-kaapelia, optista kaapelia ja uudemmissa malleissa jopa langattomalla yhteydellä television ja soundbarin välillä.